Monster High. Uusi koti on kauhea. Minun mielestäni tämä koti on täydellinen, mutta en halua tänne. Vau, tämä paikka on mahtavampi kuin lumivuori. Mitä? Opin sen kaveriltani Abbiltä. Silloin kun asuimme vielä vanhalla kodilla. Ja mitä? Ei mulla mitään asiaa. Parastit sitkin liian pahannani. Ja. Onks hyvä nyt? Jep. Mis mun pantään? Se oli Clio. Se tulee kyllä tänne kostamaan sulle. Aivan tylsä koti. Älkääs nyt lapset. Ei tämä nyt niin kamala ole. Kyllä se on, äiti. No, en nyt osaa sanoa mitään. No niin, meidän pitäisi varmaan mennä kouluun. Heippa lemmikit. Te jätätte laukut muuten kotiin. Joo. Joo. Jatkuu seuraavassa jaksossa. Nimittäin tämä puhelin ei pysty stoppailemaan koko ajan. Tai siis tämä kamera. Koska tämä on vanhanaikainen kamera. Koska puhun aina puhelimesta, koska tykkään puhelimista hirveän paljon. Ja Lorviskin kaatui. Eli jatkuu seuraavassa jaksossa. Tykkää videostamme Monster High, kamala koti.